Me asutaan tämmöisessä vanhassa omakotitalossa Espoossa. Ja tämä koti on muuten tosi valosa, mutta täällä alakerran takaosassa on yksi huone, jossa oli vain pieni ikkuna ja se oli tosi pimeä. Ja me haluttiin tuoda sinne lisää valoa. Ja niin me päätettiin, että sinne täytyy puhkaista aukko, joko ikkuna tai ovi. Ja me päädyttiin tämmöiseen terassioveen. Myöhemmin me tullaan rakentamaan sinne myös se terassi, sitä ei nyt vielä ole. Mutta kun aloin katsoa Piklaksen verkkosivuilta sitten, että mitä se tarkoittaa, kun tuollainen ovi laitetaan, niin tosi helppokäyttöiset sivut, ja mikä kaikkein kivointa on se, että tuolta Piklaksen sivulta pystyy tilaamaan ovet asennettuna, ja asennuksen hintakin näkyy jo valmiina siinä, kun tekee sitä tilausta. Koko prosessi oli tosi helppo, ja tosi jännittävää oli sitten nähdä, että miten se kaikki tapahtui. Aika jännittävää. Monta aika jännää joudut. 1130, niin sitten se olisi niin kuin. Ja sitten vielä 2 senttiä sinne päin, niin sitten se olisi. Siinä on just mun kämmenen leveys sitten Joo. Tilaa. Vitsi, se on hieno. Eikö se ole niin, että kun siihen tulee listat, niin joo, se on... Joo, nyt siihen tulee valkoinen lauta niin kiertämään ympäri. Siis. Niin sit se on tuo yläreuna menee niin kuin linjassa. Koko toi prosessi jännitti mua aivan hirveän paljon, koska onhan se nyt aika moista, että talon seinään puhkaistaan reikä, että mihin se osuu, mitä sieltä löytyy, osuuko se kohilleen ja kaikkea. Ja sitten, että mitä jää niin kun sen jälkeen, kun se ovi on laitettu paikalle, että siinähän on viimeistelytyötä ja vaikka mitä. Mutta kaikki meni niin hienosti, että mä olin tosi niin kun yllättynyt siitä. Ja iloinen, onnellinen. Meidän talo näyttää nyt paljon kauniimmalta, valo tulee sisään ja kun se asennustyö tehtiin, niin kaikki listat ja kaikki, heillä oli mukana ja tehtiin valmiiksi viimeistä piirtoa myöten. Että kyllä mun täytyy sanoa, että 10 pistettä.